Pekka on tosi eläinystävällinen, kertottu naapurin rouvalle. Ja hän tunnasi, että niin on meitäkin Olli. Eilenkin hän vaihtoi pikkusiskonsa mäyräkoiraa. Sitten Paavo tapasi kadulla vanhan koulukaverin, jota ei ollut nähnyt 30 vuoteen. Ja kertovat tähän asiasta elämästä. Menitkö sinä naimisen Rippan kanssa? Kyllä vaan. Eikä mennyt kauankaan, kun meillä muutti pieni pulle ja vieras, joka oli paksu ja sekä että hampaaton. Ai, teille syntyi siis vauva? Ei, vaan Rippan äiti muutti meille. Sitten kaikille veikkausvihjeitä voittajan Elgeet. Pienen konttorin tuli huu, että yksi oli voittanut lottovoiton. Ja sitten epäili, kuka sen on voittanut. Sitten yksi sanoi, että minä kyllä luulen, että minä tiedän, että kuka on voittanut. No kuka? No kato, Sepponi tuota pyyki johtajan verhoihin nenässä.